Tervetuloa uuden videopariin. Viimeksi jäätiin tähän alustavalojen asennukseen. Siitä mä parhaillaan jatkan tässä ja tsekataan. Mä oon nyt lähtenyt edistämään, vetänyt noita johtoja tuonne paikulleen ja vilkaistaan, mikä meininki. Eli tässä tää itse kisko, siinä nippu siitä, että laitettu valmiiksi tuohon, että on helppo laittaa sitten käytännössä ja kiristää vaan toi ledinauha tuohon kiinni. Tänne päätyihin on vedetty niittimuttarit tonne kiinni ja ne on suojattu sieltä, eli maaliin töpötelty sinne päälle. Ja pultillahan sitten kiristän ton vielä tosta. Se on nyt löysällä vaan, että sen näkee nyt, miten se tulee sinne. Joo, tää tulee sitten kiinni tonne. Ledinauha siihen, kiristetään nippusiteet siihen ja johdot on mulla valmiiksi vedettykin jo, eli kytkettynä. Katsotaan, miltä se tulee. Samalla tavalla tulee sitten tuohon helmoihin. Eli siinä olisi nyt tuo paikallaan ja sopivasti tuossa puskurin vieressä yläpuolella ei näy sitten ulkoa päin noin ledit. Eli ei paista silmiin. Eli tässä nyt tämä, mikä tulee helmaan, niin näkee vielä vähän paremmin. Mulla on tässä yksi nippuside vielä, koska tuolta päädystä tulee sitten pultti sinne itse niittimutteriin ja sitten myöhemmin laitetaan johdon vielä tuohon kiinni. Mutta tolleen tulee tietyllä välillä sitten tota nippusiteet tuossa ritilässä ja tää nyt on täältä takapuolelta valkoinen, kun en maalannut sieltä. Mut joo, tää vaan tulee sitten tonne kiinni ja keskikohtaa. Mutta noin mä laitan sitten, kun auto on alhaalla, niin mä pääsen laittaa sinne sitten pultit paikalleen. Nyt on kaikki valot kytketty sivulle, mä en saa vielä niitä paikalleen, koska mulla takaiskarit irti, renkaat pitäisi olla paikallaan ja iskarit paikallaan, mutta nää on aivan jumissa, nää on ihan kiilautunut kiinni ja nää ei liiku suuntaan eikä toiseen, ei edes oikeasti voimalla. Toskin huomaa, että miten sitä yritetty nyt vääntää ruuvipenkissä ja näin, mutta ei liiku, on aineet ollut vaikuttamassa ja näin. Niin mä katsoin, jos Joonalla on mun Chaserin vanha alusta, niin sais sieltä sitten takapäähän setit. Elikkä katsotaan huomen, jos sais sen sitten nippuun ja sais se korkeudenkin sitten sopivaksi. Mutta nyt on alustavalot siinä aika lailla kytketty, sivuille vaan laittaa kiinni ja se on sitten siinä. Noi saa sitten vaihdettua noi värit tosta. Hyvin se heijastaa tonne alas sen. Hyvän näköinen ja sopii tohon autoon erinomaisesti. Ehti parikin päivää tuossa vierähtämään, ollut vähän tekemistä ton Markin kanssa, mut nyt se on aika hyvällä mallilla. Katsotaas vähän. Eli alustavalot tuli laitettu sinne loppuun, ne on nyt paikallaan oikein hyvin, sain ne sinne asennettua ja erittäin tyytyväinen, että nyt sai kerrankin tehty sillä oikeasti kunnalla ne. Ja sit sinne alapallot vaihdettiin, Jarru Satula Tinkan kanssa yhdessä maalattiin, tuli tommoset vaaleivioletin ja vaaleanpunaisen sekoitukset, elikkä sen näköistä tuli siitä, takaata vedettiin kans. Elikkä ne on ollut kaikki irti ja kunnolla maalattu ja putsattu, totta kai ennen maalausta. Korkeutta haettu about sentti puolitoista alemmas, elikkä mun mielestä tuo korkeus on nyt oikein hyvä ja etupää kans sitten samalla korkeudella. Siellä on vähän kamperia edessä haettu, elikkä ylätukivarret on vaihdettu sinne ja saa sitten aavistuksen rengasta sisäänpäin yläpuolelta. Semmosia pieniä päivityksiä tuli tehty. Auto piti nyt saada silleen ajokuntoon. Mulla on Suomen aamulla ajatus lähteä luisulle tämän kanssa. Elikkä takapaimennin vaihdetaan, tehdään sinne uudet ulostulot ton takapuskurin myötäisesti. Elikkä vähän samaa tyyliä tulee niinku mulla Chaserissa. Tupla ulostulo, mutta ne nousee vähän ylöspäin. Katsotaan sitten huomenna, kun se putkisto on tehty, että miltä se näyttää. Tämä, mikä tässä tällä hetkellä on, mikä oli Japanissa tullessa, on aika ujo. Se on tommonen tosi pieni piippu tuolla keskellä ja sen on aika vaihtua sit sinne. Katsotaan sitten, että minkä näköinen siitä oikein tulee. Ja niin, vaihteistoöljyt ja moottoriöljyt vaihdoin kanssa tuohon Markkiin. Sitten pääseekin Chaserin kimppuun pikkuhiljaa, eli laatikko irrottaa, tsekata se kytkin. Mä en usko, että uusi kytkin ehtii tulemaan, mutta jos sais sieltä pinnat sitten siistittyä, ne ei ravista niin paljon. Ja kaikkea muuta pientä kivaa kantaa sitten, kun siltä osin se on valmis. Vekslaan tuon tänään tähän nosturille kunnolla ja katson, jos pääsen huomesta purkaamaan sitä laatikkoa sieltä pikkuhiljaa alaspäin.
ja saisi siltä osin tehty. Ei tässä ole enää kuin viikko aika lailla aikaa. Niin nämä ajetaan sitten yhdessä sinne messukeskukseen. Niin se päivä onkin vaihtunut ja tosiaan nyt on lämpötilat semmoiset, että nollan tuntumalla kohta varmaan 1 astetta. Piti vaihtaa tuohon nyt talvirenkaat alle, sieltä tuli räntää, lunta vähän, niin ei viitti lähteä ihan kesärenkailla. Ja pitää toi mäkikin tosta sitten ylös päästä, kun tulee takaisin. In my mind, is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. Nyt olisi Markki tässä firmalla ja putket sinne on tehty. Eli tupla ulostulolla tuli tämäkin ja ne lähtee tuosta aavistuksen ylöspäin. Chaserista tulee sitten suoraan taaksepäin. Nää tulee vähän JDM-tyyliin täältä ulospäin ja vähän ylöspäin. Semmoset siihen nyt tuli. On ne mun mielestä kivemmat kuin se mitä siinä oli aikaisemmin. Nyt mä hyppään tää Chaser-kimppuun. Mä lähden irrottamaan sitä vaihdelaatikkoa ja uutta kytkintä ei ole vielä tullut, mutta jos saa sieltä siistetty yhteen pintoja, että se ei ravista niinkään paljon, laittaa sitten laatikon uudestaan sinne paikalleen ja vaihtaa se kytkipaketti sitten, kun se saapuu. Mut joo, sen kimppuu. Siitähän laatikko tipahtikin alas, eli olisi ajatuksena tuolta vauhtipyörästä siistiä noita palaneita kohtia nyt alustavasti. Ja tosiaan se uusi setti tulee, niin tulee uusi vauhtipyörä ja kytkipaketti. Sit saa laatikon taas uudestaan tiputtaa ja laittaa takaisin. On te laatikon irrottaminen nyt muutama kerran tullut tutuksi tässä, että aika äkkiä toi tulee tosta lattialle. Takas laittamiseen melkein tarvii toisen kaveri, että saa toinen tuosta jaloilla puntattu ylöspäin ja toinen ohjaa sen tuonne paikalleen. Et toki varmasti yksinkin saa, jos oikein jaksaa vääntää, mutta varmaan päälle. Meen tässä nyt kotiin päin. Inka tulee lasten kanssa kotiin. Mä oon lasten kanssa ja Inka lähtee käymään treeneissä. Katsotaan sitten illalla, jos tuun takas vääntämään tätä. Sais pinnat siistittyä siitä ja muita pikkujuttuja tehtyä, niin katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Kotona käyty ja hallilla takaisin. Mulla oli ajatus, että mä laitan ton kytkimeen siihen mallille, että huomenna olisi Inkan kanssa sen nostanut paikalleen, mutta mä ajattelin, että mä nostan sen yksin. Eli jaloilla punttasin sen ylös, ohjasin kohilleen ja laitan pultit paikalleen, niin sain sen paikalleen. Kaikki on nipussa. Tiputan nyt auton alas ja katsotaan, kuulostaako se kytkin yhtään terveemmälle. Se ei ole siis missään hyvässä kondiksessa. Vaan jos se olisi yhtään parempi, että sillä oikeasti kehtaisi sen messuhalliinkin sitten ajaa, niin katsotaan, otetaan nosturit alas ja kuunnellaan, miltä se kuulostaa. Nyt on hyvä fiilis, auto pystyy ajaa taakse eteenpäin moitteettomasti. Pieni rohina kuuluu, mutta vaihdetaan kytkin sitten, kun uusi kytki saapuu. Ei tossa oikeastaan sen kummasemmin aikaa mennyt. Joku tunti alle menee ottaa tuo aski pois ja paikalle ehkä vähän kauemmin, kun tuossa vaihteistoöljyn laittamisessa menee aikaa.
Tämä on nyt yksi rasti niin vähemmän hommia ja pikkujuttui sitten hoitaa tuohon. Mä sanoin joka videolla, että pikkujuttu olisi tuohon hoidettavana, mutta jota on, joo. Viimeksi oli maininta kommenteissa, että Poltin on palannut. Kyllä se on tiedossa, mittaristossa palaa valo kanssa sitten, kun Poltin on palannut ja video editoin, niin siinäkin sitten huomasin. Mutta noi kaikki semmoiset pienet jutut, ne hoidetaan tässä kyllä. Kaikkea pientä fiksattavaa ja viikon päästä sitten auto tonne Helsinkiin. Pari päivää vielä ACS:ää ja tänään pitäisi saada mun amisteipit tähän autoon. Elikkä liver tulee siihen kylkeen. Maksin tosiaan suunnitellut ja jäädään innolla odottamaan, että minkälaista niistä oikein tulee. Tai no mä tiedän minkälaista niitä tulee, mutta sitten näette te, että mitä tuohon kylkeen tulee. Tosi yksi harrastaja Mia käy hakemassa ne ohikulkumatkalla Hollolasta Hootsenpinnössin toimipisteeltä. Tuonne mulle sitten tänne työpaikalle ja tänään mä rupean sitten teippailemaan tuota chaseria. Auton tänään pesiin ja pääsee sitten lätkimään noita teippejä tänään kylkeen. Inkamarkki onkin sitten aika lailla hyvässä kuosissa tässä. Manteita vähän kiillottelin. Ajellaan sitten messuhalliin, pestää, kiillotellaan sitten vähän uudestaan. Mutta aika hyvän näköinen siitäkin. Mä vastaan tässä välissä puhelimeen. Työpuhelu tässä välissä, asiakas tulee katsomaan tänään vielä yhtä autoa, mut joo, nää rupee ole aika mallillaan. Mä en tiedä, miten yhtäkkiä tuli niin kauhean kiire vääntää kaikkea. Tässä on ollut kumminkin koko talviaikaa, mut toisaalta aika paljon on sit myös tehty tota chaseria. Kyllä toi yliteippaus on vienyt aikaa tässä kaiken niin kuin muun ajan yhteydessä. Kävin aamulla sitten testilenkillä tällä, että kaikki on kondiksessa, ajotuntuma hyvä, ei ota mihinkään kiinni. Ajokorkeus on itse asiassa otteessa kans ja vähän pystyisi vielä tulla alaspäin. Mut joo, se on oikein hyvä ja malta ottaa, kun pääsee tällä sitten torstaina rullailemaan Helsinkiin päin. Nyt tässä on oikeastaan monta päivää vierähtänyt. Mä en ole ehtinyt oikeastaan kuvaa ollenkaan. Mulla on ollut kauhean kiire vääntää noita autoja, sitten kaikki työhommat siihen päälle. Niin nyt ollaan messukeskuksessa, nyt on ilta, me käytiin aamulla Tuomas autot pesemässä autossa, laittaa ne paikalleen. Tultiin nyt tänne, vähän viimeistellään, koska huomenna perjantai mä en tule tänne paikan päälle. Me tullaan lauantai ja sunnuntai. Mut kurkataan nyt yhdessä vaikka, että minkä näköinen tosta chaserista tuli ja minkälainen tää paikka meillä tässä on. Eli saatiin tämmönen pikkuosasto tähän, että saatiin kaksi autoa vierekkäin. Eli siinä on Inkan Markki tällä hetkellä paikan päällä ja sitten tässä vieressä on chaser. Ja kurkataan tää chaserin ulkokuosi. Eli maksimisuunnitelma grafiikka tässä on ja tää on kans tällaisella holoteemalla. Oikein tyylikäs, lähtee liukuvärillä tosta vihreästä tohon mustaan ja siinä on kromia mukana. Että siitä näkee vähän tätä kuosia. Takalasin banneri sinne tuli ja sen näköinen se on. Mun mielestä sopii yhdessä oikein hyvin. Muovihakalta kävi hakemassa tätä lattialaattaa tuohon. Tällä kertaa otettiin vähän muuta kuin kolikkomattoa. Eli tuli tämmöistä ritilää, mitä tässä nyt on alla. Oikein tyylikäs, sopii tosi hyvin tämmöiseen messukäyttöön ja miksei sitten autotalliikin tai mihin vaan. Ja tää kyseinen mattohan tuli kans sitä kautta sitten, että kiinteistömatot sillä nimellä löytyy, että saa omanlaisen matot tilattua. Mut semmonen kokonaisuus tuli oikein tyylikäs, tosi tyytyväinen on itse tähän. Ja siinä autot nähtävillä sitten pääsiäisen aikana täällä messukeskuksessa. Heittäkää vähän kommenttikenttää mielipidettä alle, että mitä mieltä. Mut nyt tässä rupee kiireet sit pikkuhiljaa niinku rauhoittuu, eli ei oo niin kiire enää hoitaa autoa mihinkään ja pystyy sitten kuvaamaan kans vähän ajan kanssa. Yritetään saada nyt vähän jotain muutakin sisältöä sitten, vähän autorakentelusta ja näin edespäin. Mut ei oikeastaan muuta, erittäin hyvää pääsiäistä kaikille. Heittäkää kommenttikenttää kommentti, jos jotain mieleen päälle. Tykätkää videosta, tykkäistä ja kanava tilaskaa spaitteeksi. Nähdään taas ensi videon parissa, se on moi! Everybody in the world die. Please Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.